tulee pesää, kunnon tulee, sitten sitä lämmitetään 10 tuntia, kivet on lämpimänä. Näin, tällä periaatteella meillä täytyisi olla kovat löydyt meidän pressusaunassa. Paljonko puita menee tämmösen kiukaan lämmittämiseen? Savupuuskia tuu ulos ja tää toimii vähän samalla periaatteella kuin 2 viikon päästä. Tatu, kerrotko missä vaiheessa olette menossa? No pitää tehdä tämmösiä soiroja väliin. Joo. Kauanko tässä menee tällaisen mökin rakentamisessa? Meillä ei ole tarpeeksi. Mopon osia hiekkapuhallusta varten. Osien putsaus on todella tärkeä toimenpide. Paljon on noita muita projekteja vaiheessa, kuten yrityshomma on täytyy tehdä niin paljon kuin kerkee, eli ei oo ylimääräistä aikaa tulla muuta käyttää näihin. Kiitoksia Olli Soranta tästä haastattelusta. Kiitos. Näkemiin.